Sano sitten. No niin. Oota. Ai kun se menikin jo. Oho. Hyvä. Tervetuloa tänne Lihanujan camping erikoisen pariin. Tänäänhän meillä on valmistumassa tässä erityinen camping-herkku, joka sisältää erinomaista juustoa, luomu, pesto, koudaa. Ja sitten Waldorfin salaattia sekä ravitsevia vegepyörköitä. Juusto chili hässäköitä. Romaine salaattia. Lacen spring onion chipsejä. Ja tomaattia sekä ruoan pääpohjana olevaa Stockmannin herkun jotain leipää. Ja tämähän aloitetaan tämä setti sillä, että tästä leivästä leikkaamme, koska ollaan camping-alueella, niin yritämme leikata siis kovan näköiset niin kunnon jöötisiivut. Tämähän oli tämmönen tuore paistettu leipä. Tämä on erittäin pehmeä ja tuore. Tästä leikataan näin hienosti. Se kato uppoo tänne tämä kertakäyttöveitsi. On niin tuoretta leipää. Ja nythän tehdään kaksi annosta, koska meillä on tässä kaksi syöjää. Rakas rouvani siellä kameran takana. Ja on muuten aika tiukkoja siivuja. Tässä tulee tämmönen camping-henkinen, hyvin kevyt ja eksoottinen, vähän tämmönen turkulaishenkinen, niin olemme siis Turussa, turkulaishenkinen juttu. Siinä on siis leipäsiivut leikattuna valmiiksi. Ja ne levitetään tähän lautaselle näin. Näistä ruvetaan kasaamaan vähän tämmöstä niinku hampurilaissettiä. Ja samalla veitsillä voidaan myös leikata tuota juustoa. Oho, nyt meni lautanenkin paskaksi. Leikataan. Älä tällä kertaa sitten laita sitä vitun muovia siihen. En. Tällä kertaa se säästetään. Me voidaan leikata koko juusto, koska mä veikkaan, että nää syödään tästä sitten muutenkin niin ohi menne. Saa olla tällä aika rustiikkisia paloja, koska ei näin tämmöisissä leirintäolosuhteissa ole niin väliä. Ja roskat nyt menee vaikka tohon. Ja laitetaan kuitenkin pohjalle tätä herkullista Waldorfin salaattia, joka on siis ollut tuolla lämpöisessä autossa nyt noin 2 tuntia. Ja sehän on majoneesisalaatille erittäin optimaalinen lämpötila. Mutta siihen tarvitsemme kertakäyttö lusikan. Hyvät näkymät kulta. Täältä otetaan lusikka. Ja tätähän salaattia heitetään sinne vähän niin kuin tuomaan kostuketta tänne leivän pohjalle. Se saa vähän pursuta yli. Ja menee vähän lakanallekin. Ei vitussa mene. Vähän voi mennä. Ja näin. Ja siihen laitamme sitten romaine salaattia, koska ainahan pitää olla tuoretta kasvista. Niin voimme, siis kaunis salaattilehti onkin, niin voimme tällä taitella sen puoliksi tuonne leivän väliin. Ja kädethän on hyvin pesty juuri tuolla erittäin totisesti. Erittäin puhtaassa ja synteettisesti kliinissä Ruissalon campingin WC:ssä. Ja nyt olisi ideana sitten se, että näitä erittäin äidin tekemiä vegepyörköitä laitetaan tänne väliin. Mitäs mieltä olet? Täällä on tämä limmekorianterin majoneesi, niin älä vitussa käy sen kanssa tusaamaan. Sitä en käytä. Eli käytämme vaan se on vittu kaikki siinä lakanalla.
käytämme vaan näitä pyöryköitä. Ja kun meillä nyt on näitä haarukoita tässä, niin itse asiassa kokeillaanpas näin, että pistetään vaan puoliksi tänne Ruissalo Camping leivän väliin. Näin ikästi siihen menee näköjään kaksi kappaletta oikein mukavasti uppoa. Nämähän on siis gluteenittomia tuotteita. Ja siis pääpointtihan on se, että kokin pitää aina maistaa valmistamassa ruokaa, joten sehän maistuu ihan hyvälle. Mitäs meiltä sitten täältä puuttuu? Aivan. Tärkeä ainesosa, eli erittäin paksut juustosiivut. Käytetään lakanan kautta, niin saadaan lisäaromia. Ihanaa kulta. Näin ikästi. Ja sitten meillä on näitä erittäin herkullisia. Ja koska näitä värejä nyt on tämmöinen epäsuhta määrä. Yksi vihreä ja kolme punaista. Koska mä olen sen verran antelias kaveri, niin mä ajattelin, että mä annan ton yhden vihreän tolle rakkaalle kuvaajalleni. Itse otan punaisen. Tästä jää santsiannokset siis, niin kuin näette. Ja tomaatit tänne kylkeen tuomaan semmoista iloista värinää ja pärinää. Ja sitten laitamme kannet kiinni. Jos olisi erittäin terävä vetsi käytössä, niin näistähän saisi helposti tehtyä semmoiset aivan upeat amerikkalaishenkiset kapitalisti kolmioleivät. Ja näin tähän päättyykin sitten ensimmäinen osa tästä ihanasta kokkaussessiosta. Palaamme pian.